No niin, tervetuloa käyttämään Kossun ollut Seiska. Ja tää on tää ensimmäinen Facecam-video varmaan, jos mä onnistun tässä. Ja mä yritän saada nää linkkaamaan nää äänet tässä mikrofonista tohon, niinku tähän, mitä te katsotte tätä Facecamia. Koska se on vähän vaikeeta, kun se viimeksi on kusi, mutta joo. Mutta ei mitään, mä pelaan tätä Amnesiaa pitkästä aikaa, en pitkään aikaa pelannut, vaan mä yritän niinku katsoa tänne, että näette mun huonomman puolen, että se on vähän huono juttu. Mutta kertokaa myös mielipiteet tästä Facecamista, miksi mä sytytin ton. Ja kertokaa, että haluatteko sitä laittaa se eri lailla tai jotain vinkkejä voitte antaa. Ja viimeksi me tultiin tänne, mun mielestä löydettiin, joo, me löydettiin nää palat niistä orbista, mutta hyvä yhteyttä muuta niitä piti ottaa. Mitä mä teen? Ja saatte nähdä, kun mä säikähän. Okei, me katsottiin toisella viimeksi. Ai niin. Se on tää Cycling pyörä. Oliko siellä playssissa mitään muuta? Ja katsotaan, mä yritän nyt yritä, mä tein uusiin ei alhaalla. Tää mun normi peliahan tosiaan ei tämmönen. Oh shit. Eikä mä kuulin jonkun liikkuva. Ja tässä mä kuvaan. Jos mä kuperi. Oh, oh shit. Sitten mä pelaan yksi. Ja mulla ei oo öljyä. Se on nytten kiva pelata täällä yksin. Kuulen koko ajan jotain liikehdintää. Perkele. Mä veikkaan, mulla on helvet, ei näytä kovin pelottavilla, mutta nyt... Tää on sori tätä kirjoilusta, mutta kun... Oi, hakeli vittu. Katsotaan, kuin lyhyt tästä tulee, koska mä en tiedä kauan mä jaksan pelata tätä. Tai sit mä pyydän mun siskon pelaamaan mun kaa tästä liian tähän off-screen, jos sä haluut. Haluatko tulla? Voinko tulla vähän aikaa? Oh, jeez. Tuutte tähän kameralle vai? Ei. Miksi? Hei! Joo, mä kuulin jonkun liikehintä, niin sit se oli niinku tota... Se. Kuuluva kauhean huuto tonne keittiöön. Joo, sori. Ei mitään. Joo, tietenkin. Se on tuolla. Oh fuck. Mitä helvettiä mä teen? Minne? Pois. Se on ihan tossa. Oh fuck. Mennään pois. Tekätit minä musta. Oh fuck, se näkee mut. Se ei näe mua. Haluat laittaa kuuloketkiin? Oota, pikku breikki tässä, et se laittaa se kuuloketkiin. Ettei sen. Minä laitan sen. En mä tiedä milloin. Te voitte kannustaa sitä, kun tota... Että sen näyttää sen naaman. Oota, näyttää sen käti. Voi olla näin. Mä en tiedä näkyykö sen naama. Jäs, mä jatketaan. Se on ihan tossa. Fuck you. Mä en edes tiedä, mä yhteyteen minne mä oon menossa. Tuliks mä sieltä, mistä mä silloin aloitin? Pajen. Mutta, en tiedä, facecam on varmaan aika jees. Ellei tätä vihaa mun naamaa. Mä taisin tulla täältä. Noin. Sienet on. Se varmaan tulee. Joo. Fuck you, man. Tuliks me täältä? En. Mikä toi on? Oi, tää on täys rautahärkä vai mikä onkaan. Tässä kertaan, miten me käytä tätä. Voitte lukea, jos haluatte. Mä yritän opetella katsoa mun tätä kameraa. Okei, sori. Jees. Oh jeez. Tää on kyllä tonne kyllä tää ihmiset sisään. Okei, täällä vedessä ihan varmaan se. Se joka tulee näkkiä meitä varpaista. Back to the bones. Pääsit sä sieltä ylös? Minne ylös? Kato sen ylös. Katto. Onks se mitään? Täällä on se hall. Pysy mä kiipetä. Ei kun tuo voi tsekkaa siihen, mutta... Oh. Pysy avata sitä. Häh? Voit sä avata sitä? Mitä sä tän fiksu? Mutta mitä? Voisi mä mennä tuonne piiloon, jos se tyyppi tulee.
Tai sitten sä voit yli laittaa sinne jotain ja sitten niinku pauttaa sitä. Onks mä mitään täällä? Mutta mulla on verta. Ei. Luu. Luu. Oh shit. Mitä mä tein? Sä demonstroit sitä. Mä vaan venaan, että tuot tulee. Ei se aukee. Ah, näistä. Öppnä. De dörren. Kop kop. Hetki, mitä tää on? Se orb. Saiks mä tuon äsken? Joo. Mä tarvitsin sitä taarijuttu, mutta mä en löydä sinne paikkaa. Oletko sinä lapsi pelkä eksyn? Joo. Mä veikkaan, että mun pitää... Oh shit. No niin, mene vaan. Kukkuu. Kukkuu! Oota. Oota. Break open. Voinko mä ottaa tällä? Jes, mä tein jotain! Mä sain poison glandia. Mitäs mä tungin sen sinne? Mennäs mä tsekkaa. Sisko lähti jonnekin. Sitten sille takas. Mä löysin poison glandi. Et sä voi varmaan laittaa sinne mitään, kun se on jo auki. Can anything about the substance? Meidän pitää tätä verta puhistaa. Ehkä sä et voi vaan laittaa sitä sinne. Kiva sun käsi jos ei. Näin. Niin. Mulla ei oo... Pidä se! Taas tämmönen orbin palanen. Tätä jokaista varmaan löytyy. Tää place on niin iso. Ei tätäkään mä pelaan tätä, en tiedä. Oh, Tinderbox. Niin se on pieni. Olisiko öljyä niin joku kulma takana? Vai takas? Niin, mä tarviin sitä yhtä juttua, sitä ilmajuttua. Mä tarviin oikeesti öljyä. Oh shit. Katsotaan vähän näin paikallekin. Oh no. Ehkä se säikähti sitä ääntä. Let's. Mennään! Tuu mukaan. Oho, tuu. Jos mä en sisään. Kyllä mäkin olisi mukaan. Marinoidaan! Hyppää sinne! Eikö mun takia vetä tänne? Kai. Ehkä toiselta puolelta. Shit. Oot sä suunnitellut tän pelin tai jotain? En. Mä oon vaan fiksumpi kuin sinä. En mä pääse. Tinderbox. Joo. En pääse. Tiedä mihin mä laitan mun kädet noin tossa. Eikä sä ette näkee sun naama. Haittaisi jos mä näytän perunalta. About it. Kyllähän se. Oh fuck. Tähän ei kannata jäädä, jos se tulee nurkan takaa. Mennähän se tästä. Okay. Oh shit! Hello. Oh shit! Oh shit! No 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 no. Käänny tänne päin. Minne päin? Käänny tänne päin. Minne päin? Mä sanon sille tyypille, että käänny tänne päin. Aa, mä en nyt käänny tänne päin, mä sen tänne sunta. Menikö se oikeesti tonne? Meni. Meihin pitää mennä sinne. Mä en tuijata sinne. It's your boy. Skinny penis. Hey pup. So intense gameplay. Eikö niin? Joo. Älä tuijata sinne kukaan. Oh shit. Mä meinaan pyörtyy. Noni. Ei, nyt se tulee tänne. Se tulee tänne. Ja se näkee sut. Ei no. Oh fuck. Mä en pelannut tätä pitkää aikaa. Onneksi on vielä vähän valoa. Oh shit, mä tärisen ku... Oh no no. On se tuolla. Onks se tossa mun eessä? Mennään miten. Oh fuck. Se tulee. Se tulee. Miks mä oon tässä? Et näe mua. Et näe mua. Mäkin jo. Turpa kii. Täällä! Mä menin koomaan. Äkkiä pitää katto pois. Älä katso siihen. Älä katso siihen. Älkää katso siihen. Se oli sun näköinen. Älä näe. Ei. Sun naama näkee. Eikä näe. Mun pitää mennä sinne. Juokse ohi! Ei tää jaksa juosta, kun tää pyörtyy, kun tää on kattoo. Se on niin rumaa. Let's mennä. Oshi. Onks tää nyt ihan järkevää? Joo, tietenkin. Mä ohjeita kannattaa aina. Okei. Okei.
Nyt me pitää vaan sniikata. Mun pitää tsekata nyt. En mä piti juosta vielä. Sulinko mä ove? Joo. Mutta se kuulees. Häh? Aivan sama. Fucking hell. Joo. Hyvä, täällä on vähän valoa valmiiksi. Okei. Okay. No niin. Oltiinko me täällä? Mä olin täällä, miksi mä tänne? Mutta mä en yrittänyt mitään ton köyhen kaa. Eikö ton jutun kaa? Voinko mä tehdä täällä jotain? Voinko mä napata jostain? Ei turvaa. Fuck mun turvaa. Sitten lähtee pois tai tsekata, jos täällä on jotain. No, mennään takas, kun turha reissu oli tääkin. Olisikohan ehdotus? No. Älä koeta kummiskaan, kun saattaa olla ihan turha reissu sekin, mutta se kun se on se härkä, niin siellä oli se tuli siinä alla, olisikohan se voinut ehkä laittaa sen sitten. Mennäänkö vaikka eka tsekkaa? Muutlis. Missä se on? Mitä yhtään mitään. En mäkään. Ette tekään. Mulla on silmällä sit. Oh god, ötököitä. Näyttää, että sä näet. Se oli täällä viimeksi mä. Kuka se siellä? Et sä mone. Reep. Mikä toi on? Raa. Eiku reep. Onks mä ollut täällä? En varmaan. Ei. Koitetaan. Vois kulma. Kulma hyppäsi. Mä tulin täältä puolelta. Täällä on se härkä. Täällä on mun mielestä se härkä. Härkä mies, herra, juu, jii, niin. Jos täällä se saakin niin pyörämään se, mutta... Ei, tää on uusi paikka. Get her back. Oh shit. Säikeittikö? Vois mä mennä piiloon tänne? Saakeli, se oli voimakas. Oi saatuna! Mä otan. Älkää säikytäkö enempää. Mitä sä tärjisit? Ovat? Täällä pitäis olla jotain. Mitä tää on? Jes. Ois mä näytänyt ne kaikki. They want to stay together. Fuck. Okei. Okay. Mä en ehkä nyt vielä lähde. Mä teen tästä tänne lyhyemmin, että mä opin niinku tekemään näitä facecam, että mä opin tekemään tämän mahdollisimman nopein, koska sitten 12.2. tulee, niin... Ei niitä tehdä. Päivä ja all day, I can say. Mene pois. Hyvä, mene pois. Onks tää mitään muuta? Jutskää. Tinderbox. Saatan sitä öljyä. Täällä. Fuck, mä oon koko ajan, joku liikkuu toista kylläkin minä. Laudanumi, yeah boy. Vittu, nää seinät liikkuu itseästä. Fuck it. Me mennään vielä jotain etsiä, ellei mä näen sen tyypin. What? Luukku olevaa ton. Ei vaan. Stay alive. Te saatte korvan raiskaukseen! Mä oon niin pelkuri. Pase. Oh shit. Oshi, it's your boy. Kossu tekee niitä juttuja. Voi rengua. Ai tipu. Herra jumala, kun mä menin siitä tippuun, mutta kun saakli. Mä en tiedä mitään, missä tyyppi on. Soudella on. Mä kuulen ihan mitä vaan ääniä, mä veikkaan sen. Kun mä kuulen, se on varmaan mun tyyppi. Mä hikoilen saaklista, kun mä huppari päälle. Meneekö tässä pois? Okei. Okay. Joo, mutta enköhän mä nyt tämän ensimmäisen Facebookin videon lisät tähän. Joo, mutta jos tykkäsit, niin tykätkää. Ottakaa mun myös sitten niin niissä jutuissa, että mä
pääsee eteenpäin, koska mä vikkaan, että te olette aika fiksuja. Mutta älkää kertoa silleen spoilereita, koittakaa niinku, että sun pitää mennä hakemaan tommosta tai tehdä tälleen. Yksi semmonen juttu vaan. Mutta ei niinku, että te tolleen, niin sit sun käy tolleen, mutta joo. Mutta jos tykkäsit, niin tykätkää, että kaikana me saa tähän lisää. Mä oon Kossu 07. Loppureijäys.